Moro moro! Tää olisi täällä Juuppi teille ja... Tässä näin olisi nyt rekordausvälineitä osteltu, niin ajattelin, että tehdään video Frapsillä. Eli Attack of the B-Team. Vai mitä te nyt haluaisitte, niin mä ajattelin, että pelattais jotain tekkitti tai jotain. Mun mielestä voitais aloittaa Attack of the B-Team. Aloitetaan Attack of the B-Team vaan, joo. Tää on nyt näitä videoita ruppee tulemaan tästä näin. Varmaan surkea laatu, toivottavasti ei. Nyt tuli ostettua, kun sain rahaa tässä näin, kun teen töitä. Niin ostin Frapsin. Ja, joo. Kamerakin tuli ostettua tosta noin 200 eurolla. Iskä äiti antoi lainarahani. Juu. Mulla on kamerat ja kaikki. Nyt voidaan aloittaa videoiden tekemisen vihdoin YouTubeen. Ja yritetään mahdollisimman hyvin tehdä näitä videoita. En nyt ole sellainen niin sanottu epätupaaja, niin kuin Sinä Tuupa TV. Käykää kattoo muuten Nanon kanava Sinä Tuupa TV. Ihan hyviä videoita löytyy sieltä. Todella outoja. Mutta hauskoja ne on. Juu, eli single player, new world. Otetaan survivaali. Joo. En tiedä onko huijauskoodeja, mutta en käytä huijauskoodeja. Tehdään ihan survivalista niin kuin survival. Tästä tulee pitkä. Minecraftia mä en tiedä enkä fittepisti. Vois ehkä aloittaa fittepistejäkin, mutta Minecraftia mä en oikein tiedä, kaikki tekee sitä jo. Niin. Okei, eli... Mä oon kyllä lukenut näin, niin mä en tarvitse näitä. Tai no, noin jo. Laitetaan isolle ruudulle. Tai no en mä vitti, mä laitan... Noin. Tää on vähän parempi kuin toi F11. Koska joo, tää lagii todella paljon. Juu, ehkä meidän kannattaisi laittaa tää vähän pienemmälle, koska näin se on parempi, ei se haittaa niinku ketään. Näin se on paljon parempi. Jos ei se video haitannut se äskeinen niinku vähän isommin, niin... Kyllä se mua haittais vähän näköjään. Niin rupes vähän potuttaa. Bambo bundle. Mitäs tällä pystyy tekemään? Täällä pystyy tekemään niinku talo. Juu. Mikä tää on? Bamboo stick. Tällä ei pysty näkemään tekemään kauheasti mitään. Hei, mikä? Kiva! Bamboo spear. 6 attack damagea. Jees, no saatiin heti aset tehtyä. Bamboo bundle. Bamboo slab. Mitä slabia saa tehtyä? Ei mitään. No, niin saa varmaan jotain tehty. Se oli niinku puuta. Heti saatiin niinku löydettiin kaikkea. Täällä on possu, tapetaan se. Heti kun näkee possu, tapetaan se. Jaha, mitäs? Eihän mä muutu possuksi. Mä voin itteeni takas. Täällä on joku slimäki. Ja turtle. Turtles. Mikä? Oh my god! Kattokaa se! Se on mun marsu. Niin. Tai hamsteri siis. Mä olin vähän tyhmä. Hamsteri. Mitä pirua? No. Saanko mä tästä tehtyä jotain? En. Jos mä ruokin täällä sitä hamsteria. Ei se mulla. Oho, niin paljon ruohoa. Mä haluun näitä. Noin. Mandrake seeds. Saanko mä näistä jotain?
Barley. Saakohan näistä 3 jotain? Okei. Mä yritän katsoa, mä katsoin yhden tutoriaalivideon, niin miten tehdään hamster foodia. Mä en täältä pysty valikoimaan ottamaan mitään. Täällä näkyy, että millaiset ne kaikki tavarat on. Hamster food, hamster food. Missä on hamster food? Se on semmonen pallo, jos on jotain. Kaikenlaisia jotain. Täällä on jotain juttui. Sakura! Sakura. Tommonen olisi hieno löytää, tommonen puu. Ei oo näin vaikeeta löytää. Oho, 290. No on se näköjään vähän vaikeampaa sittenkin. Löydät täältä noita hamsterball. Hamsterballs. Missä on niitä hamsteripalloja? Niitäkin mä haluaisin. Haluaisin tietää, miten niitä tehdään. Kun mä unohdin. En mä jaksa mennä YouTubeen nytten. Tässä voi mennä hetki, anteeksi. Todella paljon, mutta kun mä oon niin kiinnostunut, että miten ne tehdään. Jotain. Noista päistä ja noista osista, niin niitä voi tehdä jonkun minioni, mutta mä en rupea niitä tekemään. Mä oon nyt hamstereita, vaan hamstereita. Ei, oliko täällä jotain? Coconut grenade. Tropicraft. Niin tässä on Tropicraftikin näköjään. Voi Jeesus! Täällä on jotain facade juttuja. Kuinka monta sivua näitä on oikein? Minkä ei oo pois nyt siitä? Voi Jeesuks! Mä oon joku yli 50 sivua näitä on niinku. Aika jännä. Sitten on vielä pienempi. Oi kuinka kiva. Joku 100 sivua näitä. Ja voi Jeesus! Hei, täällä oli jotain. Tästä näin alkoi. Mitä? Täällä on ihan random kamaa. Ei kiinnosta. Ja voi herra jumala. Ottaa aseita. Mä en oo pelannut tätä niin paljon, mä oon vaan tutkinut niinku, et täällä on jotain mitä? Vähäksi hieno, pystytkö näitä tekee? Ei pysty. Näitä. Pysty. Oh yeah. Miten tehdään fiberglass? Sulattaa. Ja mä voisin sitten tehdä kaikki näitä. Okei, nyt on hyvä tietää. Eli jos tässä olisi nyt vaan. Mut mä tarvitsen sitä mursuruokaa. Tuolla mene tätä kautta. Missä on hamsterpallit? Balls. Missä on se hamsterball? Mä en jaksa etsiä. Pyörän kohta. Kuitenkin mä mennyt siitä varmaan 50 kertaa ohjeetalta vaan niinku. Juppi! Se on just siinä! Ei vitu nurpo! Mitä? Onko toi jotain TNTtä? STX. Slime ball. Ball of glue. Jotain verta ja jotain jaskaa. Säästöpostu. Possu. Miten on näin vaikeaa löytää hamster food? Teillä ottaa... ne on näitä. Mr. Crayfish Furniture Mod. Täällä ottaa lisää ruokaa. Hetkinen, täällä näytti olevan jotain. Jaa, näyttää siidei.
Juu, en mä jaksa. Items. What? Food. Mod. Mä pystyn etsimään täältä. Hamster. Siinä näkyy. Hamster food. Eli melon seeds, pumpkin. Okoli. Mulla on seedsejä, mutta ei noita seedsejä. Voi kakko. Mä en halunnut niin paljon niitä. No, anteeksi häiriöistä. Nyt muakin rupesi vähän potuttamaan. Kesti noin kauan selvittää, mitä ne ainekset oli. Ja muutenkin, miten sä löydät tästä näin niitä. Se on vähän ihmetyttävää. Koska jos niinku, jos hamster mode on erikseen, niin... Me saatiin jotain kakkalihaa, surkeata lihaa. Mikä edelleen sä olet? Entity creaturenem. Se näkee ihan vettä. Mä saan sitä XPtä. Ei kato, passuu tiputti lihaa. Ja toi liha lähti mun karkuun. Noin. Raw pork chop. Joo, tää on nyt osa 1. Ja ihan potuttavan pitkä. Mä nyt yritän tehdä tästä mahdollisimman hyvän. Tää jos on 1 on tämmöstä pelleille, mutta osa 2 menee ehkä vähän paremmin. Oi. Missä? Siellä on pilvi. Näkyy. Tulee jo yö. Oh-oh. Oh-oh. Oho. Ups. Upsista. Derppasin taas vähän. Mutta. Mä vahingossa painoin tosta niinku, et... Ihan kopperi. Siitä voi saada jotain. Kun ei oo pikkäkseen. Näitä voi näköjään varmaan heittää. Splats joku naama. Joku zombi tulee vastaan, niin splats naama. Mun pitää tsekata mikä toi. Se oli tietenkin peaceful. Noin. Helpolla. Koska... mä haluan, että siitä tulee pelottavaa tästä. Ja nää samat totuukset täällä aina jossain partussa. Mitä tää antaa niinku niillä? Ei se pysty antaa mulle mitään. Varmaan jotain kakkaa. En tiedä mitä se antaa. Ehkä hitauksen tai jonkun. En tiedä. Tuolla ei oo niitä. Ihme pellejä. Ei mennyt ihan sinne asti. No, jes, pampu. Oliko tuossa jotain pampu? Ei. Tarvitsen tätä pampua. Pampusta on tehty kaikkea. Pampu. Eli jos mä laitan nyt nää tänne, niin mä saan 10 tollasta. Tästä tulee surkea talo, mut kun en mä jaksa ruveta etsimään nyt enää mitään puuta, kun tuolla on kuitenkin ottaa zombeja. Noin dirtit pottuun jo. Oho, mulla oli 12, mä en kattonutkaan. Tästä tuli aika fail-talo, mut mitä väliä. Kunhan mä pysyn suojassa täällä. Hei! Joo, mä varmaan
on jossain tässä kohtaa. Ei ku... Jes, tuolla on noita cherrypuita. Mä vitti lähteä nyt sinne. Ootas. Mä katson mitä täällä on. Oho, mä röyhyttää jostain syystä taas. Näin sitä pystyy menemään niinku. Aivan! Mä pystyn tekemään Moody Sword, Moody Pickaxe, Bamboo. Ei mulla. Mut ei mä pysty tekemään nää. Sitten musta tulee mutamies. Mut ei mulla oo crafting tableä. Täällä on zombi. Apua! Mene piiloon! No ei, mä menen tappaan. Splöts. Ja siellä on creeperikin! Moro krippu. Pitää räjäyttää se tuolla vedessä, jos se räjähtää. Noin, ettei se räjäytä sitä koko paikkaa jaskaksi. Aha, se on zombi. Mikä sulla on päässä? Kultainen kypere. Toivottavasti mä saan sen. Koska se olisi vähän niinku enemmän armoria. Ja mä muutin zombiksi. Kuinka kiva. Mä muutuin itte nyt takaisin. Oikeastaan mä voisin olla spideri. Joo, tapa. Yes. Nyt mä pystyn mennä super nopeasti ja mä pystyn kiipeilemään. Spider. Kato. Mä jätän tuon mun basin tonne näin, koska mä pääsen zombien pakoon niin helposti tällä. Oh no! Ai! Apua! Zombi mun perässä. Noin. Edes niinku skeletonit ei osu muhun, koska mä oon niin matala. Mun perässä on toinen spideri. Haha, mä voitin. Mitä? Belladonna seeds, en mä näitä tarvitse. Tomato seeds. Niitä mä voin Ai! Se osuukin sittenkin muuhun. Apua, mä kuolen. Apua! Mene veteen! Apua! Ei! Tuo on todella ärsyttävää. Mene pois. En mä halua olla noobia taistelun nyt vasta. Hei, riisi! Yhtä kiva. Hei, riisi! Mä lähden täältä pois. Mä menen johonkin puuhun. Suojaan. Oh yes. Yes. Nyt mä saan tästä puuta vielä kerättyä nopeasti. No, hakkaappa sitä puuta nyt. Aha, siitä lähti koko puu sitten. Mitäs tää on? Se on kokonutti. Kiva. Mitäs täällä voi tehdä? Katsotaas. Ei mitään. Joo. Mitäköhän tapahtuu, jos mä menen naamaa päin palmuun? Facepalm! Ei Jeesus. Jos sä juokset naama edellä päin palmuun, niin mitäköhän tapahtuu? Facepalm! Mikä tää on? Iris. Pineapple! Mut sitä ei pysty syömään. Noin. Mitä täällä pystyy tekemään? Heittämään? Ei. Se pystyy playssa. No olkoon sit siinä. En mä jaksa mihinkään meidän sitä. Mandrake. Tomaatto.
Tomato seeds. Sillähän voi kasvattaa tomaatteja. Ei kai, Hermanni. Te? Ai! Au! Au! Mitä pirua? Onks toi jotain myrkkyä? Mitä tää on? Ai! Mitä? Onko toi jotain tappomyrkkyä? Jotain myrkkyä toi on. Yritetään kattoo tätä näin. Mikä? Nilkan. Nilkan. Plastic sheets, spyglass. Se ei kyllä tarvitse kaikenlaista. Ai! Ei! Älä pudota mua sinne! Miksi sä ite mene sinne sakelle, urppu? Liten, come on! Mä olen täällä! Haha! Ette saa mua kiinni. Tule vaan! Yes! Katsotaan miten ei tota sitten damagea, niin kuin zombit kestää tota, niin. Kotio näin. Jeesus, mä uin nopeasti. Splash, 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 noin. Mites täällä on? Aluminium, gravel. Tarvitse lapio. Mites mä löydän täältä? Se mun piti jättää mikä se hemmetti on. Mikä tappava myrkky olikaan. Minä item subsets. Toi mod items liquid biofuel. Ei sen että tolta. Ei. Lava. Ei se kyllä laavaakaan. Ei! En mä ehtinyt lukemaan sitä edes. Mitä täällä on? Onkohan täällä jotain? Joo. Pink slime. Sevage! Onko se se? Ei oo. Näyttää aika paljon siltä. Liquid containers. Sevage. Sludge, spring water. Se taitaa olla sevage. Sevage tarkoitti mun mielestä jotain jätettä. Niin et se voi aika hyvin olla sitä. Mutaa! Mä teen mutaisen armorin seuraavaksi. Niin paljon mutaa. Mulla on 1 stäkki mutaa. Koht 2 stäkkiä. Haha, kuole. Täällä on pineapple. En mä halua pineapple. Pineapple. Syödäänkö tätä? Ei sitä pysty syömään. Tietenkään ei pysty, Hermanni. Mut hei, lopetetaan tähän ja seuraavalla kerralla jotain kivempaa. Koska tästä ei tule yhtään mitään. Seuraavalla kerralla joku parempi